Joo, pitäisi muistia vähän saada lisää tuplattua. Oho, siellä on taas 66% käytetty, vaikka oikein mitään ole käynnissä. Joo, eli nyt tilanne on se, että täällä on 16 gigaa muistia, niin kuin näkyy. Se näkyy nyt tässä vasemmalla, se näkyy tuolla ja se näkyy täällä. Käytössä olevat muistipaikat 2 kautta 4 näkyy tossa ja siellä on 8 gigaa molemmissa, eli 16 yhteensä. Tämä pitäisi saada tuplattua, niin katsotaan onnistutaanko siinä vai ei. No niin, ja sitten tähän itse käytännön puoleen. Nämä muistikammat, se on nyt nämä kaksi tässä, missä lukee tuo HyperX. Niin, tässä mallissa tämä klipsu ei liiku mihinkään jostain syystä, niin avataan tuo klipsu ja nostetaan se pois näin, se ei ole tämän vaikeampi. Sama juttu tuolle toiselle. Se lähtee noin. Nää sit sellainen homma, että nää yleensä pitää olla täällä pareittain. Ja vieläpä niin, että ei ihan vierekkäin, vaan tässä on nyt 4 paikkaa, se yksi on tuolla tuulettimen alla, mutta ne on yleensä niin, että ykkönen, kolmonen ja sitten kakkonen, nelonen. Ja ne pitää olla ihan identtisiä ne muistit, ne yleensä ei sitten käynnisty muuten. Nyt sitten vaan pistetään tää toinen, niin sellainen vielä, että tuossa on tommonen lovi. Tuolla on pieni nystyrä tuolla emolevyllä, niin se pitää laittaa sit sillä lailla, että se osuu kohdalle ja se ei mennyt sinne kuin yhtä tietä. Että niin, sitten ujutetaan tämä tuonne väliin. Meniks tää nyt sitten oikein päin tonne? Noin, ja sitten ihan oikeasti painetaan tuolta. En tiedä kuuluuko, mutta se naksahtaa tollain. Sitten pistetään toinen. Se pitäisi saada ujutettua tonne kiinni. Ja no, se naksahti. Nyt siellä on uudet muistit. Uudet muistit ja se pitäisi lähteä siitä sitten käymään tai ei lähde, mutta toivotaan parasta. Noinikkä. Ei se mennyt ihan sillä lailla kuin mä suunnittelin, mutta nyt on 32 gigaa muistia. Muisti on tuplattu, niin kuin näkyy. Ja siellä on nyt 16 molemmissa. Näissä on aina tämmöisiä, että kannattaa varautua pieniin tekemisiin. Tässä mun tapauksessa se tarkoitti sitä, että ensinnäkin BIOS piti päivittää. Se ei vielä auttanut, kone ei suostunut käynnistyä uusilla muisteilla. Sitten kilautin kaverille ja hän sitten hetken mietittyä ehdotti, että jos kokeilisit BIOSista säätää muistin nopeuden johonkin kiinteelle ja sen mä sitten tein ja sen jälkeen rupesi toimimaan. Tässä lukee tämä nopeus 2400 MHz. Se on nyt kiinteä tuo, se oli ennen automaatti. Emolevyllä on sen verran ikää ja muisti on uutta, niin ne ei sitten ihan keskustelu suoraan. Sitä joutuu vähän niin kuin tökkimään, että ne ymmärsi toisiaan. Mutta kuten näkyy, toimii. Ei tässä mitään hätää. Jospa tästä videosta vaikka olisi jollekin jotain hyötyä, niin hyvä niin.